Tervetuloa puhun rahasta podcastin pariin. Tänään meillä on aiheena Vaurastu viisaasti ja täällä mun ja Martinin vieraana on pörssilähettiläs Jaakko Iho. Tervetuloa. Kiitos. kiitos. Mikä on pörssilähettiläs? No Pörssilähettiläät on tällainen pörssisäätiön kouluttamia nuoria, jotka kiertää kouluja. Kerrotaan siellä vähän vaurastumisesta, sijoittamisesta ja niin kuin säästämisestä ylipäätänsä. Tavoitteena on tavallaan tasa-arvoistaa kaikkien niin tietämystä talouden asioista. Onko teitä no. paljon? On mitä ehkä niin kuin 40 tänä vuonna kiertää. Ja siis kaiken puolella. kaikkiaan? Joo, kaiken kaikkiaan. Siis saat 16-vuotias, miten sä oot oikein löytänyt tällaisen homman? Miksi sä hakeuduit mukaan? Oletko sä pörssirikas? Ei mä varsinaisesti varmaan rikas vielä ole, mutta toivottavasti joku päivä ehkä. Mm. Siis ensinnäkin on, mitä mä tähän lähtenyt, niin on tuttujen kautta, että on ollut, tullut tänne alunperin, on somemarkkinoiden kautta tullut tähän pörssilähteelläsi piiriin, mutta siitä kotikasvatuksessa on kuitenkin tullut paljon näitä juttuja liittyen... Niin kuin talouteen ja niin kuin sijoittamiseen, niin ne on ollut hirveän niin kuin luonnollisia jollain tavalla. Mutta sitten kun on päässyt lukioon ja sitten on huomannut, että ehkä kaikille ei olekaan samalla lailla. ne ei ole niin kuin, mm. ei tule kotikasvatuksessa. Ja ajatellut silleen, että no, tämä on jotain, mitä pitää muuttaa, että miksei niin kuin koulussa kerrota näistä asioista. Hyvä, lisää. hyvä. Ja sitten on ollut silleen, että haluaa mennä kertomaan näistä asioista. Opettaminen on mukavaa. No miten ne opit on otettu vastaan? Kyllä mä luulen, että aika hyvin. Et on, on, ollut paljon innostuneita nuoria, jotka on ollut silleen innossa siellä tota, koura pystyssä ja kysellyt lisää ja kertonut, että et wow, me ollaan luultu, että sijoittaminen on jotenkin paljon, paljon vaikeampaa ja jotenkin, niin jotenkin eliitin jotain niin kuin ihme, ihme, salatouhua, mutta sitten on, on ollut kyllä sellainen niin kuin että on niin kuin oppi mennyt perille ja aidosti uudistettu ihmisten kuvaa niin sijoittamisesta ylipäätään. No mitä Jaakko, oletko sinä itse kova sijoittaja jäbä? Oletko no, sinä sijoittanut mä nuoresta ikään. lähtien? Olen nuoresta asti ehkä enemmän sellainen niin kuin kiinnostunut harrastelija jotenkin. Siis miten nuoresta asti sä oot sijoittanut? No pikkuhiljaa niin kuin vanhempien kanssa aloitettu silleen, ehkä joskus seitsemänvuotiaana niin ensimmäisen kerran kuullut sanan osakkeen, niin sitten pikkuhiljaa on tullut lisää oppia aiheeseen liittyen. Että... onko sun vanhemmat niin kuin vai insinöörejä vai mitä? Itse insinööri on toinen vanhemmista. No niin, arvasin. Ja... <laughs> Se on jompikumpi. <laughs> Minkälaisia vinkkejä sä sit jaat siellä koulussa, kun sä kierrät, että mistä kannattaa oikein aloittaa? Että jos mä nyt tänään tai, tai vaikka huomenna haluaisin aloittaa tämän jutun, niin mitä mun kannattaisi lähteä no, tekemään? Niin, näin... Nokiaa vai? Niin, <laughs> ehkä lähdetään ihan siitä, että yritetään löytää niille nuorille joku unelma. Joku vaikka kello, auto, mitä ne haluaa saavuttaa, koska sitä on paljon helpompi sen kautta niin kuin hahmottaa, kun on joku konkreettinen asia, mihin tähdätään. Sitten ruvetaan puhumaan niille vähän, että miten omaa taloutta hallitaan, tehdään budjettia, katsotaan tällaisia perusjuttuja sieltä, että miten saadaan säästöjä. Ja mitä niille säästöille pitäisi tehdä, sen jälkeen katsotaan. että yritetään nyt välttää mitään sellaisia suoria jos tyyppisesti sijoitan Nokiaan neuvoja, vaan kerrotaan ihan niin kuin konkreettisesti, että miten niin kuin ensin tehdään niin kuin osakesäästötiliä ja niin perusteista alkaa, niin sitten kerrotaan niille nyrkkisääntöjä, että miten, miten niin kuin sijoittamaan kannattaisi lähteä. Kyllä. Näin. Hei, tota, sellainen kysymys, että, että kun, mihin usein törmää, että kun lähdetään puhumaan tämmöisestä sijoittamisesta ja sitten tulee heti mieleen se, että no esim. pitää olla jotain, mitä sijoittaa, niin kuinka paljon rahaa tarvii olla, jotta voi lähteä tähän sijoittamiseen? No toi on tietty monimuotoinen kysymys, mutta ehkä me yritetään tavallaan edistää sellaista kuvaa, että ei mitään leikkuria, että et, vau, nyt mulla on tarpeeksi rahaa sijoittaa, vaan se on niin kuin ihan lähtee kympeistä liikkeelle et, niin kuin, ja ennen kaikkea siitä halusta vaurastua ja halusta sijoittaa ja säästää. Et, niin kuin, ei ole mitään sellaista tiettyä leikkuria, että nyt mulla on tarpeeksi rahaa, ihan niin kympeellä lähdetään liikkeelle. Toi on tosi hyvä kans. Jos 20 vuoden aikana säästät 20 joka kuukausi, niin, niin sulla on 20 tonnia sitten 20 vuoden jälkeen. Ja siitä yli 10 tonni on siis korkoa korolle-efektiä. Eli se on sellaista niin, kuin, niin sanotusta, sanottua ilmasta lounasta. Ja se kannattaisi kyllä ihan jokaisen suomalaisen valjastaa siihen omaan taloutensa vetojuhdaksi. Kyllä, kyllä. Perinteisesti kun on niin kuin, että joko pitää olla paljon rahaa, millä lähtee liikkeelle tai sitten tosi korkea tuotto, tai korko korolle tekee sen, että pitkän ajan kanssa niin voi pienelläkin summilla saada isoa, isoa niin ja se on varmaa, eikä se vaadi mitään varsinaista ymmärrystä asioista. Nyt mä haluaisin kyseenalaistaa, että sä sanoit, että se on varmaa. Aina kun puhutaan sijoittamisesta, niin, niin pitäisi muistaa myös puhua niistä riskeistä. Eli, eli Kyllä. voidaanko me sanoa jostain asiasta, että joku on varmaa? No lyhyellä aikavälillä, jos sä odotat, että, että ei puolen vuoden kuluttua, niin sulla on miljoona potti, niin sen sä voit unohtaa. Si sijoitit sitten ihan mihin tahansa. Se voi olla, se voi, mutta hyvin epätodennäköistä. Mutta jos sä säästät niinku 20 vuotta, niin se on sen 20 kuukaudessa, niin se on lähes tulkoon varmaa, että sulla on noin 20 000 euroa odottamassa. Se voi olla 100 000 ja se voi olla 10 tonni, mutta siis joka tapauksessa niin, niin se, se, on niinku merkittävä se korkoa korolle efekti ja se on varmaa. Millaisiin riskeihin te pörssilähettiläät kehotatte nuoria sit varautumaan? onhan siinä mahdollisuus niin kuin jonkin verran menettää, mutta että se, kun meidän yritetään nimenomaan kertoa pitkäjänteisestä niin sijoittamisesta, niin silloin, niin kuin sanottiin, niin ne riskit on tosi, tosi pieniä. Että vaikka sä muistaa vaan hajauttaa, että kun sä otat kauppalehden eteen ja vaikka laittaisit silmät kiinni ja valikoisit sieltä viitisen osaketta, niin todennäköisesti päädyt kyllä ihan niin kuin hyvään tulokseen. No, mutta hei, nyt mä voin osoittaa vielä sen, että, että, että mä en ehkä tiedä vielä riittävästi. Mä haluaisin saada jotain vinkkejä, että mitä, mitä kaikkea olisi hyvä tietää tästä sijoittamisesta nyt näiden niin kuin asioiden lisäksi, mitä tässä on jo käyty läpi. Ajatellaan, että lähdetään sijoittamaan. Sulla on joku tietty summa siellä aluksi. Niin ensin pitäisi olla niin suunnitelmallinen siinä. Pitää tehdä sijoitussuunnitelma, että kuinka paljon sulla on varaa sijoittaa. Älä sijoita enempää, kun sulla on varaa hävitä luonnollisestikaan. Ja niin kuin tota, olla suunnitelmallinen ja olla kärsivällinen ja löytää ne niin omat, omat, kohteet. Tiedä aina, mihin sijoitat. Niin kuin, lähdetään, kun me kiertään, kerrotaan nuorille näitä asioita, niin me yritetään tuoda se mahdollisimman lähelle niitä. Et ei tarvi olla mitään suurta tietoa, sun ei tarvi hirveästi ymmärtää mitään tunnuslukuja. Et jo, sillä voi lähteä liikkeelle, että mikä tuntuma sulle tulee jostain yrityksestä. Että onko sellainen, onko brändi, joka vetoo suhun, onko sillä tuote, jolla on tulevaisuutta. Tällaisilla asioilla pääsee jo tosi pitkälle. Sanotaan, että ei sitä ainoa, kun ne kurssit voi kuitenkin heitellä. Niin jos siinä sattuu, tulee se suhde, sattuu heittämään sen kurssin alas, niin silloin ei ehkä kannata niitä olla sellaisessa tilanteessa, että sun on pakko saada ne rahat sieltä ulos. Vaan ne pitäisi olla sellaisia, mitkä voi olla siellä rauhassa. ostaa ja unohda. No miten sitten kun sijoittamisesta kun puhutaan, niin puhutaan just tästä pitkäjänteisyydestä, joka tarkoittaa yleensä kymmeniä vuosia. Mm. Pitääkö vaan odottaa se 40 vuotta, että sitten pääsee niihin rahoihin käsiksi? Totta kai niitä voi sieltä välistä nostaa. Ei se nyt niin kuin unelmaa, unelmaa ole, että sieltä niitä nostelee paljon, mutta tietenkin jos on sellainen tarve, että vaikka uutta asuntoa hankkii, niin sehän nyt ei ole välttämättä edes huono sijoitus sinällään, että muuttaa sen vähän niin kuin todellisempaan muotoon ikään kuin. Onko sinulla Jaakko vielä antaa jotain vinkkejä muille nuorille siitä, että, että jos tuntuu siltä, että mulla nyt ei ole vaikka laittaa sitä niin kuin kymppiä kuussa edes säästöön, niin mistä sitä pääomaa eli sitä sijoitettavaa rahaa voisi kenties sitten ansaita tai saada jostain? Me tehtiin tuossa vähän matematiikkaa, laskeskeltiin vähän huivuokset, että niin kuin paljonko rahaa jäisi taskuun, jos niin kuin ihan pieniä sellaisia arkipäivän ostoksia jättäisiin tekemättä, että esimerkiksi joku kun Helsingissä on hemmetin kallis kahvi, kun sä jätät yhden Starbucksin <coughs> laten ottamatta viikossa, niin sulle jää joku 150 niin taskuun vuoden loppuun mennessä. No varmasti. Oho. Niin, että tällaiset, niin kuin, mä luulen, että jokaisella nuorella on kuitenkin sen verran käsirahaa. Eli kun sieltä niin kuin pieniä valintoja tekee niin kuin sen puolesta, että säästää jotain, niin kaikilta löytyy sieltä pieni, niin jonkin verran rahaa ainakin säästää. Niin tai ei välttämättä kaikilta, mutta se, että katsoo siltä omalta kohdaltaan, Ylkellä. että mikä on se juttu, että mitä ilman voisi pärjätä, että siitä saisi sit vähän sitä rahaa säästöön, jotta sit sillä voisi tehdä jotain no, tossa, pitkäjänteistä. Kannattaa taas suunnitelmallisuus muistaa, että nyt on tietty nuorilla, vaikka jos tulee rippi, rippilahja rahaa tai jotain muuta vastaavaa, että se helposti, aina sä löydät rahalle käyttökohteen, jotain tosi hyödyllistä, niin ehkä silloin kannattaisi niinku jonkun viidesosa vaikka laittaa sivuun ja heti silloin kun sä tiedät, että jotain rahaa tulee, niin etukäteen miettiä, että laittaa tämän sivuun, koska muuten se kyllä katoaa sieltä. Määrätietoinen tekeminen, säästäminen itsessään, omasta taloudesta vastuun ottaminen ei voi olla kuin hyvä asia. Hei, kiitos paljon Jaakko, että tulit tänne meille vieraaksi. Sain. Seuraavassa jaksossa me käsitellään vähän joustavasti näitä kaikkia teemoja, mitä meillä näissä edellisissä jaksoissa on ollut. Ää, mennään mun elämä, mun rahat teeman kanssa keskustelemaan kaselit yhtyeen hätämiikan kanssa. Eli, eli sieltä on luvassa kaikenlaisia vinkkejä siihen, että, että tota, miten kannattaa sitä omaa talouttaan ruveta hahmottamaan.